Tämä tässä on Thrustmasterin joystick. Tämä tässä on Thrustmasterin kaasukaava. HOTAS Warthog. Warthog sauva. Ja Warthogin kaasukaava. HOTAS Hands on Throttle and Stick. Se on käytännössä ihan oikean maailman ilmavoimatermi, millä tarkoitetaan sitä, että kun lennetään lentokoneella, niin sinulla on kädet ohjaimilla. Ja ohjaimilla sormien alla ulottuvilla on kaikki kontrollit, mitä tarvitaan lentokoneen hallintaan, välittömään hallintaan. Siellä voi olla MDF-iä ja kaiken näköisiä muita systeemejä kauempana, mutta äärimmäisessä taistelutilanteessa kaikki kontrollit pitää olla tässä käden ulottuvilla. Warthog on huikean hieno ohjaaja ja myös hyvin ristiriitainen ohjaaja. Se on, miten sen nyt sanoisi, toisille se on valtavan hyvä ja suositeltava ja aivan ykköstikku, ja joillekin se on vehje, mikä ei sovi millään tavalla. Esimerkiksi minulle se ei sovi. Siihen on ennen kaikkea kaksi syytä. Mutta mennään niihin syihin nyt hetken päästä. Ensin pikkusen tätä rautaisaa tietoutta, suorastaan rautaisannos. Ohjaaja on terästä, metallia, valtavan painava. Se on, että kun saa nostettua yhdellä kädellä, mutta kyllä tämä työstä käy. Kaasukaava, vielä painavampi. Tikussa itsessään. Valtava pohjalevy. Tämä on tarkoitettu pultattavaksi pöytään tai jalustaan, tuoliin, jonnekin. Tämä ohjaaja on sellainen, että se tykkää, jos se saa olla haarien välissä. Kyllä sen pystyy suorastaan jopa, no ihan tavallisenkin tuoliin melkein olisi mahdollista asentaa, mutta mieluiten sillä tavalla, että tikku on jossain täällä oikealla. Istuinpaikan, tuolin, lentotulin oikealla puolella ja kaasukahva vasemmalla puolella. Tai sitten niin, että tämän kustomoi oikein kunnolla ja tälle rakentaa lattiatelineen tai jonkin jalustan kiinni, tuolikiinnityksen, että se on mukavalla korkeudella jalkojen välissä tuolissa kiinni. Koska tämä on niin raskas ohjain. Raskas ja korkea ohjain. Raskas tulee tietysti metallista ja erittäin hyvästä rakenteesta. Tämä ei heilu pöydillä. Tämä ei vatkaa, kun sitä vähän työntelee. Ja niin, kaasukahvassa on myös samanlaiset kiinnikkeet. Pöytäkiinnitys tai lentotuolikiinnitys tai jokin kiinnitys. Mikä vaan kiinnitys, kunhan se on hyvä ja tukeva. Tikku itsessään. Liipasin. Tällainen. Peukaloliipasin, toinen peukaloliipasin ja punainen nappi täällä ylhäällä. Eli käytännössä 4 fire-nappia. Lisäksi hattuja. 3 nelisuuntaista hattua ja 8-suuntainen näkyvä hattu. Head view hattu. Eli hyvin perusvaruste tällaiseksi korkealaatuiseksi tikuksi tai hotastikuksi. Esimerkiksi jotakin vastaavana on tässä mun omassa CH Productsin Fighter Stickissä. Samanlaiset hatut, napit, namiskat, yhtä monta painiketta joka puolella. Okei, siis tässä hotasissa on itse asiassa yksi nappi enemmän. Jep. Kaasukahva. Tämä on, kuulkaa, hieno peli. Se, yksi jännimmistä detaljeista on se, että tämä varsinainen kaasukahva, tämä on kaksiosainen. Tällä voi siis hallita monimoottorilentokoneita varsin näppärästi. 2 moottoria, okei. Nelimoottorinen kone, 2 vasemmalla, 2 oikealla. Kiinnitys on helppo. Ja avaaminen.
kaasussa itsessään. Yksi raskas nappi. Tuolla tämmöinen kolmiasentoinen kytkin. Hiiri. Tuollainen hiirinöpökkä. Ja nappi. Hattu. Hattu. Painikkeinen. Ja täällä on hyvin tällaisia mielenkiintoisia kytkimiä. Kolmiasentoinen kytkin. Joka jää kahteen asentoonsa ja kolmas palauttaa keskelle. Kolmiasentoinen kytkin. Ja tällainen kolmiasentoinen keskelle palautuva. Eli kahta komentoa voi lähettää. Täällä on sitten vähän lisää. Tällainen flaps merkitty kolmiasentoinen kytkin. Laipat alas keskelle, laipat ylös. Analoginen rulla. Sopii vaikka trimmaukseen. Ja sitten paljon tällaisia kaksi tai kolme asentoisia nappeja. Autopilotti päälle. Vaikka mitä. Ja sitten vielä säätörulla tämän kaasukahvan liikkeen säätämiseen. Varsin vakuuttavia nappeja. Erittäin hyvin käteen sopivia täällä. Pikkusen kolho siinä mielessä, että kun on kaksiosainen, niin sen tuntee. Ei se haittaa, mutta sen tuntee, että se on vähän erilainen, jos vertaa tähän ohjaimeen, mihinkä minä olen tottunut. Mitä minä olen käyttänyt kaikki nämä vuodet, eli Thrustmasterin USB Throttle. Mutta tässä kaasussa esimerkiksi on nyt se huono puoli, että tässä on tällaisia kummallisia kytkimiä, siis omalta kannaltani. Kummallisia kytkimiä. Tämä niin paljon toimintoja on täällä alhaalla, käden ulottumattomissa. Eli toimintoja, mitkä eivät ole hotasohjaimessa. Muutenkin tässä on vain yksi ainoa namiska, yksi ainoa selkeä yksinkertainen painonappi. Ja sekin on hirveän raskas. Joten yllättäen tässä hotaskaasukahvassa on aika vähän toimintoja itsessään sormiakalla. Näin paljon tällaisia komeita hemmetin nappuloita täällä alhaalla, mitkä täytyy erikseen käydä aktivoimassa käyttämässä. Tämä on föönikuskin ohjain. Tai siviilisimulaattorikuskin ohjain. Tämä ei ole semmoinen taisteluhävittäjän, potkurihävittäjän ohjain, vaan täällä ohjataan suihku, hyvin monipuolisen nykyaikaisen suihkukoneen, rynnäkkökoneen, iso sotalentokone, mun nykyaikaisen sotalentokoneen järjestelmiä. Ei niinkään sitä, sillä tällä ei voi tehdä niinkään paljon niitä asioita, mitä siinä nopeassa taistelutilanteessa tarvii tehdä. Etenkin siksi, että paitsi siksi, että asioita on niin vähän tässä suoraan kädellä, niin paljon asioita on täällä alhaalla. Tällä lentää hyvin mielellään DCS-simuja. Sellaiseen sopii ihan hyvin. Tällä lentää siviilisimuja. Mutta minä en yksinkertaisesti pysty lentämään tällä potkurihävittäjäsimuja. Johtuen myös siitä, että tämä kaasukahva. Sanoinko se, että tämä on jäykkä? No, en sano. Se on pikkusen jäykkä, mutta ei mitenkään mahdottoman. Tämä sen sijaan on varsin jäykkä ja raskas. Se on säädettävissä, mutta myös korkea. Jos katsotte tätä minun lentopöytää, se on tavallinen pöytä. Ei tässä ole korkeussäätöjä. Minulla on siellä näytty tuolla perällä, toinen tuossa vieressä ja näppäimistä tässä keskellä. Kun minä lähden lentämään tällaisella. Niin, miten minä sitä lennän? Missä asennossa minä olen? Minulla on normaalisti näppis tässä edessä. Sitten lennetään näin. Minulla on täällä, kaasukahva on ihan ok.
kädellä ei tarvitse tehdä kovin ihmeellisiä. Annetaan kaasua, vähennetään kaasua, kurotellaan vähän namiskoita. Mutta oikea käsi on koko ajan liikkeessä. Oikea käsi toimii koko ajan. Sillä lennetään jatkuvasti. Tämä on normaalin pöytäasennuksen liian korkea ja liian raskas. Ei ihminen pysty lentämään tässä asennossa pitkiä aikoja. Minä yritin. Voin kertoa, että minä yritin. Minä olen niin pentelästi yrittänyt. Ei kyennyt. Kävin lentämässä onlineissa. Mä olen yrittänyt pelata yksilentosimuja. Ei onnistu. Taistelusimujen lentäminen, potkuri, toisen maailmansodan potkuritaistelusimulaattorien tarkka lentäminen oli liian vaivallista, koska käsi on niin korkealla, niin huonossa asennossa, että tämän ylös ylettyminen on vähän vaikeaa ja käsi väsyy, olkapää väsyy, paikat väsyvät ja kipeytyvät, kun se ei ole hyvä asento lentää. Jos tämä olisi alempana, jos tämä saisi tällaiselle sopivalle korkeudelle kustomoitua, silloin se olisi hyvä, mutta esimerkiksi tässä ei pysty, ei ole tilaa. Pöytä on liian korkealla, pöytä ja ohja ovat liian korkeat, että pystyisi näin lentämään, ja pöytä on kuitenkin sitten liian matala, että sitä ohjainta ei saa tänne pöydän alle sopivan paikkaan. Joten haastavaksi menee. Pelailin kyllä sitten suihkarisimua, pelailin vähän siviilisimulaattoreita, laskeuduin kivoille maisemakentille, näpräilin kaiken näköisiä konfiguraatioita tuohon kaasukahvaan ja joystickiin. Tämä kaasukahvan systeemit toimivat niin kivasti, antavat hirveän paljon tunnelmaa siihen, kun sinulla on kone, missä on paljon järjestelmiä, paljon kytkimiä, mitä käännellään eri tilanteissa, tutkajärjestelmiä, asejärjestelmiä hallittavaksi. Se, että sinä et niinkään paljon tarvitse aktivoida, käyttää täältä pyssyjä, saffia, TMS, kuvaan hallita järjestelmiä ja oikealla kädellä lennetään. No, se ei nyt oikein ollut sellainen juttu, mikä minulle toimi. Joten mitä mieltä tästä tikusta nyt sitten pitäisi olla? Se on hirveän hyvä tikku. Se on valtava hyvä tikku. Se on äärimmäisen laadukas tikku. Ja se on ohja, mikä ei kerta kaikkiaan vaan toimi kaikille. Sulla pitää olla sopiva ympäristö, sopiva paikka. Hyvä lentopenkki esimerkiksi. Tai oikein kunnon lentotyöasema, mihin sinä pystyt rakentamaan itsellesi sen kunnon man cavein, simu man cavein, mihinkä sinä voit kustomoida sopivan systeemin, sopivan asetelman, ergonomisen aseman, hyvän ergonomisen lentopenkin. Tästä esimerkiksi nämä käsituet pois, kyynärtuet tuonne taakse, tämä simupenkki, tämä pöytätaso hiitteen ja vaikka kääntyvälle alustalle näppäimistä tähän näin. Ja sittenhän olisi tosi hienoa lentää. Se ei silti poistaisi sitä minun henkilökohtaista ongelmaani, että tuossa kaasukahvassa ei ole minulle tarpeeksi toimintoja. Onhan siinä toimintoja, mutta suuri osa niistä ei ole sormien alla. Ja siinä ei ole sellaisia hattuja sellaisilla paikoilla, mitä taistelutilanteessa pystyisi tarvitsemaan. Mä en pystyisi kuvittelemaan edes, että mä pelasin eliteä täällä, koska se olisi hankalaa. Saattaisi onnistua. Kyllä tänne saattaisi saada sitten, pistetään tuonne joitakin muita järjestelmiä ja laskutelineitä ja sen sellaista tänne rungossa oleviin juttuihin. Mutta taistelutilanteeseen tässä on liian vähän nappeja, liian vähän hattuja, että voisi hallita alustaan kunnolla. Mutta niille, jotka haluavat sen kunnon raskassarjalaisen ohjaimen moderneihin lentopeleihin, niille tämä sopii. Ja tässä vähän aikaa sitten tätä tikkua itseäni
sitä myytiin sikahalvalla. Ja aika monet ostikin sitä sikahalvalla ja se oli todella hyvä ostos. Ihan sama, miten he sen sitten asentavat itselleen, mutta tämä loistava ohjain alle satasella, niin se kannatti. Mainittakoon myös, että kyllä tämä Warthog on ihan ikioma lisälaiteteollisuuskin olemassa. Ihmiset tekee tähän jatkovarsia, muokkauksia, joilla tämä saa asetettua paremmin. Esimerkiksi se, että laitetaan tämä pelkkä jalusta lattialle, tonne noin, ja pistetään siihen 0,5 metriä 75 senttiä jatkovartta. Sitten sulla on yhtäkkiä tikku tässä mukavalla korkeudella jalkojen välissä. Sitten vaan konfataan liikeradat uusiksi niin, että se koko liikesektori sopii siihen tilaan, missä tätä nyt jatkovarrella pystyy käyttämään. Se on vaan softakysymys. Tämä on niin tarkka ohjain, että kyllä se toimii jatkovarrella aivan täysin. Niin, arvosana. En osaa oikeassa antaa tälle mitään arvosanaa, koska ehkä se on joillekin ihmisille 5/5 tähteä, aivan loistava, hyvä, heille sopiva, täydellinen tikku. Ja sellaisille ihmisille, jotka eivät saa sitä oikeaan kulmaan, oikealle korkeudelle, jolla on vääränlainen pelityöasema, niin niille se on 1 tähden, 2 tähden tikku. Se on tällaiselle ihmiselle tikku, joka tappaa lentosimulaattorin lentämisen ilon. Minulle se oli sellainen. Minulla meni hyvin pitkään yhdessä vaiheessa, kun minä tällä yritin tosiaan lentää niitä potkurihävittäjäsimuja ja sitten vaan totesin, että ei hemmetti, ei huvita, tämä ei ole mukavaa, minä en nauti tällä tikulla lentämisestä. Siitä tuli ihan nyt helvettiä. Sitten rupesin kokeilemaan muita pelejä ja muita simuja ja sitten se rupesi sujumaan paremmin, kun ei ollut ihan niin tarkkaa, ei ollut niin raskasta, pysty löysäilemään ja olemaan laiskan pulskia kuski. Sitten se sujui, mutta tässä kulmassa ei toimi. Jos mä nyt vertaan tähän mun kotitikkuuni, CH-Poraxin Fighterstick Pro, niin Fighterstick USB korjaan, niin tämä on matalampi. Tässä on käsi huomattavasti alempana. Tämä on hyvin kevyt. Tätä voi ohjata tälle yhdellä sormella, se liikkuu. Se on hyvin kevyt ja pehmeä. Tämä on tälle paljon vaikeampi. Tähän vaaditaan erilainen ote, paljon enemmän voimaa, paljon enemmän äijyyttä. Minä en ole tarpeeksi äijä. Tämä sopii tähän minun pöydälleni, korkeaan lentotyöasemaan. Tämä ei. Joten miettikää, minkälainen lentopiste teillä on. Millaisista simuista te tykkäätte? Tämä sopii niihin föönihommiin. Todella hyvin sopiikin. Sopii varmasti moneen muuhunkin, mutta kyllä tällä, jos tämä olisi... No okei, en lähde jos-linjalle enää tässä vaiheessa. No, miettikää mitä te haluatte tikulta ja mihinkä te voitte lentopesänne rakentaa. Ja jos te pystytte tekemään kunnon äijä lentomäen keivin, niin tämä on sitten teidän tikku.